Nämä terveiset tulevat Pohjois-Karoliinasta, Charlotten kaupungista, jossa taustalla oleva rakennus tuolla on Billy Grahamin lapsuuden koti. Hän oli ihan ensimmäisillä koululuokilla, kun Grahamin perhe hankki tuon talon ja se on pystytetty uudestaan tälle paikalle, joka on nimeltään Billy Graham Library. Rakennuksessa täällä taustalla, joka on kuin maalaistalo, jonka päädyssä on suuri risti, siellä on esitetty multimediaesityksiin koko Billy Grahamin elämäntyö. Valtava elämäntyö. Hänen suuret konferenssinsa eri puolilla maailmaa, maailman johtajien tapaamiset, mutta myöskin ne hetket, kun Billy Graham on yksinäisyydessä polvistunut, huutanut Jumalan puoleen, rukoillut, etsinyt johdatusta. Kaikki se on tälle paikalle laitettu esille. Täällä on myöskin hautapaikka, jossa lepää Ruth Graham, Billy Grahamin rakastettu puoliso. Ruth Graham syntyi vuonna 1920 kesäkuussa ja hän sai taivaskutsun vuonna 2007 kesäkuussa. Ja täällä suurien puitten siimeksessä on Ruth Grahamin hauta. Ja näillä paikoilla Billy Graham käy muistelemassa vaimoaan ja sinne on rakennettu puiden siimekseen sellainen rukouspolku, jossa tänne tulevat voivat hiljentyä ja kohdata Jumalan. Tämä on aivan ainutlaatuinen paikka. Meidän matkamme jatkuu Ashevilleen sinne Billy Grahamin koulutuskeskukseen, jossa alkaa Samaritan Spurs-järjestön, eli Laupiaan samarialaisen kukkarojärjestön, yhteistyöjärjestöjen vuositapaaminen. Seuraavat terveiset tulevatkin sitten sieltä.